No niin, Matus Varre, hienot murmelit. Tänään me ollaan Kaassa katsomassa outoja sähköjä. Aloitetaan siitä, että jos mä laitan virra päälle, tää JVC lähtee käymään, toi Bluetooth-audiojuttu ei toimi, vaikka mä kui yrittäisin, mikä on vähän harmin paikka sinänsä, mutta mä ajattelin päivittää se tuohon vähän parempaan mankkaan. Ja mut kun mä sanoin, että outoja sähköjä, täällä menee tämmönen. Tää meni tuonne takapenkille. Ja no niin, tulee vaan keuhkosyöpä. Mä en tiedä, mitä tää niin kun tekee. Ja jos me laitetaan tämä päälle. Ja jos mä nyt rupean räpeltää tätä. Niin tuolta kuuluu ääni. Ja tuolta ei kuulu ääntä. Niin mä otan tämän mankan nyt pois. Ja mua kiinnostaa nyt tietää, mitä on tämän lätkän tuolla takana. Miten se on yhdistetty niin edelleen. Tää on tälläin. Tää on hyvin kiinni. Jei! Oi hyvä, jessus sentään. Eli täältä löytyy... Ahaa, se on ilmeisesti, se on kaiutin johto, joka vaan sukeltaa jostain. Nyt herää kysymys, minkä takia... Tulen nyt! Minkä takia tämä on yhdistetty tähän mankkaan? Selvä. Siinä oma pistoke. Tuossa tulee auton omat, jotka on pätkästy. No on sen sähkömieheteippi, sen taas joku älynyt käyttää, mutta mikä on tämä? Mikä helvetti on tämä? Eli mä oon ottanut nyt mankan pois. Mikä helvetti on tämä? Tää on niinku Fordin oma johtosarja, mihin on teipattu jotain. Tossa menee kaksi kaiutinjohtoa, noin violettiset. Tosta ruskeasta mä en tiedä, mikä se on. Tähän jatkuvan virran johtoon menee jostain syystä useampi, tuossa on toi musta. Ja sitten tähän on jostain syystä vedetty tämä. Mutta sitten kumminkin auton omaan järjestelmään menee kahdet johdot. Mä teen nyt niin, että mä otan sivari käteen. Mä vedän tästä raakasti kaiken auki. Ja katsotaan sitten lisää. Jos mä olen ikinäkään nähnyt todella rikkinussittua johtosarjaa, niin mä voin sanoa, että tämä on yksi niistä. Mä haluan nyt purkaa ja katsoa, mikä on tämän idea tässä. Joo! Tässä on pistoke, jossa on suojakuppi päällä, joka on toisessa pistokkeessa. Ja ilmeisesti nyt sitten, miksi en tiedä, mutta täällä oli Fordin oma johtosarjan pistoke. On välillä sellainen, että mä en oikein kysy. Mä tiedän, mä joudun sit, mä skalpeeraan tästä johtosarjan, tai sit mä teen siihen pistokkeet, mä en ole vielä oikein. Mun täytyy sanoa, että mä en ole oikein nyt päättänyt, mitä mä teen. Ja mä otan sit selvää, että mitä nämä kaikki tekee. Koska mä vihaan lähteä selvittämään tämmöistä. Mun tekisi mieli vaan pistää näihin ja vetää akulta uudet johdot tän hyttiin. Vetää uudet kaiutinjohdot tän ja vetää uudet kaiuttimet tän ja niin edelleen. Koska tää on nyt aivan täyttä paska. Okei, mä olen nyt hiukan enkiröinyt tätä. Nämä on ilmeisesti virtajohdot, koska nyt tänne tähän vehkeeseen tulee virta, joten nyt me ollaan löydetty se virrat.
Ja nyt meidän täytyisi yhdistää tuo toinen mankka tähän. Koska meidän täytyisi vielä katsoa, että mitkä kaikki täällä pitäisi olla kaiutinjohtoja. Jee. Heittäkö tosta? Se ei ole ehkä se, mihin se jätetään. Toi, mä löysin nyt sitten, nämä on kaiuttimet ja tässä on virta. Nämä muut pätkitään tänne siten, ettei ne aiheut mitään ylimääräisiä oikosulkuja. Tämä sokeripalasysteemi, mikä ei ole mikään se maailman paras, mutta sanotaan, että on se nyt parempi kuin se paperiteippi. Eli mä oon saanut nyt virrat tänne ja mä oon löytänyt ton kaiuttimen. Mutta toi kaiuti ei pidä mitään meteliä, niin mennään avaamaan, että onko siellä jotain kenties lisää yllätyksiä, mitä mä en ole vaan nähnyt. Kun sä otat ovipahvin auki ja sä näet, että siellä on jesaria pistetty tiivisteeksi, niin sä voit päätellä, että joku on siellä käynyt. Ja kun sä näet, että alkuperäisiä johtoja on jatkettu näinkin fiksusti, niin nyt jää sellainen kysymys, että ensinnäkin miksi? Ja mun seuraava kysymykseni on sitten, että onkohan tämä alkuperäinen nyt sitten rikottu, vai onkohan se tässä hienossa johtosysteemissä, täälläkin on muuten paperiteppi. Koska mä olen aivan varma, jos mä nyt katson tonne, niin ne johdot osuu yhteen, ja tää on just sen näköinen, että tää on varmaan yhdistänyt jossain vaiheessa todella hyvin. Otetaan tää johtonippu täältä ja kokeillaan, että toimiiko tää kaiuti edes. Eli tää kaiutin toimii. Eli vika on tuolla, nää sammuta nyt on manka ennen kuin ihan oikeesti juttuja menee rikki. Ammus nyt, noniin. Tässä toi johto pois, koska se on vähän semmonen vaarallinen tässä näin, mä haluan, että se menee rikki. Eli tää kaiutin toimii samalla kuin toiki. Mun seuraava projektini on, multa loppuu vähän aika, mun seuraava projektini on nyt sitten ottaa tämä nyt täältä helvettiin. Pistää tähän apikot sillä, että ne sopii tähän, suoristaa nämä terminaalit, mitkä joku vandaali on mennyt rikkomaan aivan saatanan totaalisesti. Hio niitä vähän, että niihin ottaa kontaktia, iskee, että nämä takaisin on ovi. Ja sitten me jatketaan siitä eteenpäin, koska toi toinen mankka useamman kanavan ja niin edelleen, niin tuo... Ja me pistetään tää vähän paremmin ja me yhdistetään nämä irtojohdot tähän samaan sokeripalaa siten, että se aiheut mitään ylimääräistä oikosulkua ja niin edelleen. Mut hei, me saatiin ääntä jo kummastakin ja saatiin toi johtomälli selviteltyä tosta. Se oli sen päivän tesmaukset. Tässä on kyllä mennyt 2 päivää tässä välissä. Mä kävin hakemassa, mä löysin siihen vahvistimen tohon autoon. Mä täytyy kaikki testata, mulla on 3 vahvistinta mä omistan, joista... yksi vahvisti ei toimi varmasti, toinen on vähän semmonen turha raju, kun ei ole mitään suppareita. Mut mä ajattelin, että myös mä pistäisin tuohon hattuhyllyyn 4 kajaria ja sitten tuolla edessä olisi sellainen, että ei siinä mikään passohirvi olisi, mutta siinä olisi poppivehkeet. Ja sitten semmonen pieni snadi kiinalainen vahvari ton takaluukkuun, semmonen, mikä väitetään, että se on 400 wattia, mutta mä voin sanoa, että jos se on edes 40 wattia, niin... Kyllä. Mut joo. Mä meinaan pistää sen tonne noin ja siitä sit tulee video vähän myöhemmin. Mut joo, nämä on ollut kyllä. Kuulkaa rakkaat ystäväni, tämä on ollut Kaan sähköt tai audiovehkeet ja tullaan näkemään tulevissa videoissa. Mä oon ollut Matusvara. Kaikki tarvittavat linkit te löydätte tämän videon alapuolelta mun Instagramin ja kaikkea muut tämmöistä, mistä mut myös löytää. Mutta minä kiitän seurastanne. Me nähdään niissä tulevissa videossa. Se on moro.